Tuli, vesi, tuuli, maa ja tyhjyys. 5 elämän peruselementtiä, josta kauan sitten syntyi kirjo. Kohtalon kirjo. Ennustukseen on kirjoitettu. Valitun kohtalo on opastaa kirja takaisin. Mutta tämä kirja. Tämä on hänen tarinansa. Kohtalo valitsee yhden. Vuosisatojen seikkailu alkaa. Te olette Henri Lilkvist. Ryssiltä löytyi tämmönen. Pyhitä menneet ja auta meitä. Olet pappi. Ainoa meistä, joka osaa lukea. Eihän tää ole edes Venäjä. Mitähän sille pitäisi tehdä? Tämä paikka on kirottu. Minä sanoin, että tänne ei ole tulemista. Pimeys nousee. Kuuntele tarkkaan. Kyseessä on universumin turvallisuus. Aika on vähän. Älä miehen vene. Täällä tarvitaan kuulemma huonesiivooja. Nykypäivänä nopeat syövät hitaat. Tänä syksynä. Väärä kaupunki! Koira! Kertaus Liikkeelle! on opintojen äiti. Lukeminen kannattaa aina. Kohtalon kirja. Tulossa videona ja DVDnä. Ei heikkohermoisille.